No aidalle ponnistaminen on oikeassa asennossa aidalle menoa, että mulla on vähän semmoinen tyyli ollut, että mä tuun vastaponnistuksella, jolloin voimia karkaa turhaa siitä eteenpäin menevästä liikkeestä, ja sitä on koetettu koko kevät nyt coachien kanssa saada aisoihin, ja pikkuhiljaa se alkaa rullaamaan niin kuin kovemmassakin juossa. No, harjoitukset on sisältänyt sen osalta monenlaisia erilaisia drillejä, sekä kovasta vauhdista että vähän hiljaisemmasta vauhdista. Että niinku, hiljainen vauhti tällä hetkellä tuntuu siltä, että se niinku onnistuu joka kerta, mutta sitten kun nopeutta laittaa ja tehoja vähän lisää, niin se tahtoo vielä vähän karata, mutta kyllä se mä veikkaan, että tässä näin vielä kevättä ja kesää, kun on eteenpäin vähän eletty, niin alkaa kisasuorituksessakin näkymään oikeita suorituksia. Paljon ollaan määrää saatu tehtyä erilaisia loikkia, hyppelyitä, kuulaheittoja ja vastusvetoja ja sen semmoista, että kyllä niinku lähille ennätyksiä jopa ollaan saatu tehtyä tässä näin kevään mittaan, vaikka paljon tosiaan on tekemistä ollutkin, niin ihan tyytyväinen on sen suhteen. Sekin on varmaan osittain sen määrä tekemisen ansiota, että kun tekee paljon suorituksia, paljon aidan ylityksiä, niin ei ole sitten väsyneenä aikaa tehdä niitä virheitä, että pitää pystyä pitää paketti hallussa, vaikka vähän painaakin, niin kuin toistojen kautta sitä ollaan haettu. No joo, YouTubesta mä oon pyöritellyt videoita ja koittanut mallintaa sitten ja hyödyntää mallintamista tuossa harjoittelussa, että mallinnuksesta esimerkki treeni, niin semmonen, että katon pari kertaa sitä kiin aidan ylitystä ja sen jälkeen koitan itse toistaa sen sitten matkimalla samaan tyyliin, että sitä tulee muutaman kerran alkuverryttelyyhteyteen esimerkiksi tehtyä, niin toimii siinä. No, hallikauden jälkeen on kyllä ihan luottavaisin mielin ollut Dohan MM-rajan suhteen, että 11 sadasosaa sain pois halliajasta ja 14 sadasosaa pitäisi parantaa sitä ulkoratojen ennätystä, niin kyllä se ihan niinku otettavissa on, mutta kovasti pitää pystyä onnistumaan oikeassa paikassa, että ei se niinku ilmaisiksi tule.